Noin, nyt tultiin takaisin siellä Pahia Felice, eli siellä hotellilla. Ja käyn just heittämässä auto takaisin sinne vuokraamoon. Jätetin auto sinne ihan vuokraamoon eteen. Siinä kyllä ei saisi jättää, mutta silloin kun vuokraatin auto, niin siellä se aina sanoi, että joo, että silloin kun tuotte auto takaisin, jättäkää ihan tänne. Hän ottaa se auto sieltä ja vie se itse pois. Nyt tehtiin just niin, ihan siellä vuokraamoita ja sitten se muija sanoi, että ei tänne voi jättää autoa. Siellä on se keltainen viiva, että viekaa sinne, bla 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 bla, sinne vuorelle johonkin. Niin sitten vähän aika juteltiin siinä, että itse sanoisin, että en mä ole mitään sanonut. No joo, ei mitään, ei viittynyt kauheasti siellä selvitellä asioita, niin käytin viemässä siinä ihan vuorelle ja nyt palautan avaimet. Autoavaimet palautettu ja ajattelin, että nyt voisi mennä paikalliseen kauppaan ja katsotaan siellä hintoja, että minkälaisia hintoja täällä Espanjassa kaupassa on. Että perus semmoset maito, kalja, tupakka, semmoset hinnat, niin mennään semmoseen kauppaan niin kuin Spar. Täällä on kaksi kauppaa. Toinen on Hyperdino Supermarket ja toinen on sitten toi Sparri. Spar. Thank you.
Joo. Elikäs tommoset hinnat siinä paikallisessa kaupassa. Okei, tää voi olla, että on semmonen turistialue, että on pikkasen isommat hinnat, mutta sanotaan näin, että ollaan ennenkin käyty Gran Canarialla, myös Teneriffellä ja koko ajan myös turistialueella, niin on kyllä hinnat nousunut aika paljon. Lohi maksoi 74 euroa kiloa, voit kuvitella. Voin. Ah, ihan käsittämätön. Kaikesta halvin viini oli 3 euroa jotain. Mä muistan, kun... Okei, siitä oli 5 vuotta, kun mä kävin Teneriffellä. Kaikesta halvin viini oli joku tyyli 27 sentti. Nyt on 3 euroa jotain. Mun mielestä viime vuonnakin saatin tyyli eurolla vissi. Ja nyt on yli 3 euroa kaikesta halvin viini, mitä me löydettiin tällä hetkellä tästä kaupasta ainakin. Ben & Jerry's jäätelö, ihan Suomen hinta. Muutkin tavarat, ihan Suomen hinta. Banaanit, vaikka täällä kasvaa banaaneja niin kuin ympärillä. Täällä on niin kuin banaani, miksi ne on... Kerttu. Niitä kasvatuksia, niin... Viljelmiä. Niin kuin joka suunnassa. Ja banaanikilohinta on kalliimpaa kuin Suomessa. Ja mitäs me... Lihaa ja kaikki semmoinenkin, niin... Ei yhtä halvempaa kuin Suomessa. Niin, miksi kävi tänään tekemässä kynsiä täällä? Näyttö nyt. Siis mitä sä annoit tehdä? No siis kynsihuolto periaatteessa. Kynsihuolto. Maksaa 45 euroa. Mitä Suomessa maksaa? No. Mitä sä pyytät kaverilta? ihan samalla hinnalla Suomesta periaatteessa. Saa, niin kuin saa, ettei ollut mitenkään halvempi eikä mitään. Joo. Sitten mä kyselin siltä naiselta pikkasen, että kun hän on asunut täällä yli 30 vuotta. Se on jostain Unkarista kotoisin vissiin. Joo. Eli, joo. Että minkälainen on täällä hintataso, tai se sori, palkkataso. Niin hän sanoi, että se vaihtelee tosi paljon, mutta se on... 600 eurosta 1700 euroa asti. Että se siinä se vaihtelee, että köyhemmät tienaa 600 euroa kuukaudessa, siis kuukaudessa. Ja jotkut tienaa siellä 1700, että siinä vaiheessa, siinä välillä se vaihtelee, niin... Mä kyselin sitten häneltä, että miten paljon esimerkiksi vuokra maksaa. Ja hän sanoi, että jos olet niinku täällä alueella, turistialueella, sä maksat, sanoisit, että noin 1000 euroa. Siis se on... Hänen sanat, mä en ole itse kattonut, että miten paljon oikeasti ne maksaa, mutta hän sanoi, että semmoisesta hyvästä asunnosta maksat 1000 euroa. Siis hänkin vähän sanoi, että joo, että no, kai sä ymmärrät, että ihan paikalliset, ne asuu siinä jossain vuoristossa, missä ei ole semmoisia hintoja, vuokrahintoja, että pystyisi jotenkin elämään. Että viime vuonna, hän sanoi, että viime vuonna talous laski aika reippaasti ja kaikki hinnat nousit ylös, mutta palkkataso vähän niin kuin jopa tippusi. Hmm. Että aika vaikeat ajat täällä sitten. Hän kyllä tienaa varmasti aika hyvin niitä kynsijutuilla, koska 45 euroa hänelle ei mennyt kauan, puoli tuntia. Siinä juteltiin vielä ja 3 vaihtia ehkä. Aika nopeasti se teki. No tietenkin, kun sä sanoisit, että se on reilu parikymmentä vuotta tehnyt niitä. Sitten se tekee myös lettejä ja... Niin, kaikki muitakin se tekee. Hänen palkka varmaan aika hyvä, koska, no hei, tästä jäänä 45 euroa, se oli käteisenä puhtana taskuun. Mutta sillä oli kyllä monta muutakin paikkaa, missä se oli töissä. Joo, se sanoi, että hän tekee niinku eri salongissa. Joo, että näin. Kyllä mä sanon, että no, kaikki käteisellä tulee... Suurin osa rahasta, koska ei hänellä varmaan mitään maksukorttia ollut mukana, eikä varmaan kuka maksaakaan hänellä kortilla. Että kaikki on käteisellä ja käteinen menee tietenkin mihin sitten. Niin. Mutta joo, pisti vähän ihmettelemään, että ei tässä kauhean hyvin mene varmaan. Mutta sitten kun katsot niitä ihmisiä paikallisia, niin aika iloisia mun mielestä on ollut kaikki. Mm. Siis työnteko täällä, mä olen kattonut, maanrakennustyöntekijät ja tässä on niinku naisiakin maanrakennustyöntekijä. Tai ne oli kyllä enemmän semmoisia, niinku, mikä se on se,
No, puutarhureita. Puutarhureita, ehkä vähän leikkaamassa oksia ja semmoisia. Niin siellä oli yksi jäi aika hyvin muisti silloin, kun mä ajasin auttolohiin, niin yksi isä vähän pullukkaampi. Sä vaan nauroi siellä ja toiset vähän niin kuin nojasit johonkin keppi siihen. Ja aika paljon semmoista aika iisistä otetaan, ei mihinkään kiirettä. Vähän, mutta kaikki on tosi iloisia. Suurin osa ainakin mun mielestä on ollut. Mm. Tietenkin ravintolassa on aina, pitääkin olla iloinen kaikki palveluja. Mutta kun katsot ihan tavallisia työntekijöitä tälläkin, remontti, tähän putkiremontti, meillä oli vesi pois täällä semmoisen puolisen tunti ehkä, niin aamulla ne on töissä ja sitten ne viheltelee siellä ja sitten on semmoiset iloiset ja joka aamu niin kuin moikka ja niin kuin terve ja kaikki semmoiset jutut, vaikka ne on ihan tavalliset työntekijät, ei ole mitään hotelli, omat työntekijät. Sitten mä ymmärtäisin jo, että asiakaspalvelu pitää olla sitten ihan viimeisen päällä, mutta kun ne on ihan tavalliset putkimiehet ja semmoiset, niin joo, muutetaanko tänne? Joo. Että 600 euroa kuukaudessa. Kyllä mä uskon, että kahdesta me pystytään YouTubella tekemään semmoista tiliä. Ja mä sanoin, että mä voin mennä siivoajaksi johonkin hotelliin. Joo, mä en kyllä siivoajaksi mene. Mä voisin mennä ihan hyvin. Mä voisin jotain muuta tehdä, mutta mä uskon, että talvella olisi ihan hyvä, mutta kesällä, silloin kun yli 40 astetta täällä kuuma, niin saattaa olla vähän hankala. Pitäisi tehdä jotain muita hommia. Mutta periaatteessa, teoreettisesti, me voitaisiin jo muuttaa tänne. Mutta sitten me asutaisiin täällä aika köyhänä kyllä. Saisiko me Suomen valtiolta jotain rahaa? Ei. Tuskin, jos me muutetaan tänne, sitten on siellä poikki kaikki. Niin. Sitten pitäisi tulla toimeen itse täällä, mutta joo. En mä halus asua täällä. Niin kuin, että. Täällä olisi kyllä halvempi asu sillä tavalla, että varmaan ei tarvitsisi lämmittää kauheasti taloja. Ja periaatteessa, jos et saa missään kauhean kaukana töissä, vai ei sulla tarvitse edes auto täällä. Vaatteet on just teepaita ja shortsit, niillä pärjät aika pitkälle. Periaatteessa, jos asut maalla, niin semmoiset omenat ja kasvaks täällä omenoita? En minä tiedä. En tiedä. Mutta hedelmiä tässä olisi kyllä aika halvalla. Ei kaupasta. Kaupassa on aikamoista hinta, mutta muuten silloin kun ajeltiin siinä vuoristossakin, niin siellä oli hedelmiä kasvasi ihan niin kuin omenoita, ei niitä sitruunoita ja appelsiineja ja siis mä en tiedä mitä kaikkea siellä oli, niin niitä kasvasi melkein jokaisella siinä pihalla. Joo. Joo. Missä siksi mä aurinkolasku? Missattiin. Joo vai? Mitä kello on? No joo. Mietisinkin, että olis voinut katsoa vielä aurinkolasku, mutta se laskisi just. Ei mitään. Katsotaan, mitä se tehdään huomenna. Tänään on jo ehkä pulkassa, ehkä ei. Katsotaan, jos mennään illalla vielä johonkin trinksulle. Joo, tämä video on ainakin pulkassa.